Tervehdys kaikille. Suojelupoliisin päällikkö Antti Pelttari antoi joku aika sitten lausunnon, jossa hän sanoi, että Suomen tämän hetken suurin turvallisuusuhka on Venäjä. Varsinkin nyt, kun eduskunta alkaa valmistautumaan Suomen mahdolliseen NATO-hakemukseen, on mahdollista, että Suomi joutuu kyberoperaatioiden tai erilaisten informaatio-operaatioiden kohteeksi. Niitähän tehdään jatkuvasti kaiken aikaa nytkin, mutta ne tulevat kesään mennessä vielä kiihtymään. Tyypillinen kyberoperaatio on esimerkiksi palvelunestohyökkäys, jossa jonkun pankin tai sairaalan tietokonetoiminta ajetaan alas. Tällainen palvelunestohyökkäys tehtiin vähän aikaa sitten muun muassa Nordeaan. Informaatiovaikuttamisesta malliesimerkki voisi olla esimerkiksi sellainen, että Venäjä koittaa hyödyntää Suomessa asuvien venäläisten väitettyjä kaltoinkohtelua. Tästäkin meillä on näyttöä. Venäjän suurlähetystö lähetti jokin aikaa sitten venäläisille, jotka Suomessa asuvat, sähköpostiviestiä, jossa heitä pyydettiin kertomaan epäasiallisesta kohtelusta. Toki tällaisia tarinoita voidaan keksiä myös omasta päästä, niin kuin esimerkiksi Venäjä on tehnytkin. Venäjä on väittänyt, että Krimi, jota Venäjä tällä hetkellä miehittää, niin tuolla Krimillä venäläisiä olisi joutunut vainon kohteeksi. Tosin tästä vainosta ei ole venäläisillä minkäänlaista näyttöä. Eräs tapa, jolla Venäjä voisi yrittää vaikuttaa suomalaisten mielipiteeseen Natosta, on kansalaisten pelkojen ruokkiminen. Tarkoituksena olisi vähentää Suomessa vallitsevaa NATO-mielisyyttä. Käytännössä tämä voitaisiin tehdä esimerkiksi niin, että jonkun instituutin tutkija kutsutaan televisioon ja hän sitten meille kertoo, että mikäli Suomi liittyy NATOon, Venäjä alkaa kasaamaan joukkoja Suomen vastaiselle rajalle. No, Venäjä on jo kasannut joukkoja Suomen vastaiselle rajalle ja Venäjä pitää jo Suomea NATO-maana. Eli tavallaan mikään ei tässä muuttuisi. Yksi keino, mihin Venäjä voisi ryhtyä, olisi esimerkiksi sellainen, että se alkaisi ohjaamaan pakolaisia Suomen rajalle. Näinhän muun muassa Valko-Venäjä teki joitain aikoja sitten. Perinteisempiä tapoja ovat erilaiset raja- ja ilmatilaloukkaukset, jotka tehtäisiin ehkä hieman törkeämmin kuin ne on tähän asti tehty. Myöskään ei voida täysin poissulkea sitä, että Venäjän puolelta ammuttaisiin Suomeen häirintätulta. Näiden kaikkien toimenpiteiden tarkoituksena on se, että Suomi vastaisi niihin mahdollisimman aggressiivisesti. Suojelupoliisin mukaan meillä on täällä Suomessa kymmeniä tiedusteluupseereita, muun muassa Venäjältä ja Kiinasta. He ovat hyvin kiinnostuneita Suomen NATO-kannoista. He harrastavat täällä muun muassa elektronista tiedustelua, esimerkiksi poliitikkojen sähköpostiviestit ja WhatsApp-viestit ovat hyvin haluttuja, sekä myös perinteistä henkilötiedustelua, jossa otetaan kontakti johonkin yhteiskunnalliseen vaikuttajaan, poliitikkoon tai toimittajaan. Perinteisten vakoilijoiden lisäksi meillä on myös paljon päivystäviä dosentteja, jotka netissä levittävät venäläistä propagandaa. Ja kun meidän huomio kiinnittyy näihin dosentteihin, niin se varsinainen informaatiovaikuttaminen saatetaankin tehdä jossain aivan muualla. Meillä on muun muassa kaksi entistä pääministeriä, joista toinen on toiminut venäläisen pankin hallituksessa ja toinen on toiminut venäläisen kaasuputkifirman hallituksessa. Molemmilla näillä venäläisillä yrityksillä on oma agendansa, joka on Kremlin siunaamaa.
Käytännössä nämä yritykset ovat Kremlin politiikan teon jatkeita. No, miten sitten tavallinen kansalainen voi varautua Venäjän vaikutusyrityksiin? Yksi keino on hyvä medialukutaito ja erityisesti lähdekritiikki. Mieti aina, mistä lähteestä jokin tieto on peräisin. Toiseksi, jos olet töissä yhteiskunnan kannalta merkittävässä paikassa ja sinulla on uusi tuttavuus, joka on hyvin kiinnostunut työstäsi, on mahdollista, että olet joutunut henkilötiedustelun kohteeksi. Kolmanneksi, älä viljele netissä vihamielisiä lausuntoja. Tällä hetkellä tarinat siitä, kuinka Suomessa muka kohdeltaisiin venäläisiä huonosti, on Venäjällä hyvin kysyttyjä. Ja neljäntenä, epämukavuuden sietäminen. Vaikka netti ei aina toimisi, vaikka energiatuotannossa olisi katkoja ja vaikka Suomi joutuisi suoran tai epäsuoran uhkailun kohteeksi, se pitää vain kestää. Sillä sen jälkeen, kun Suomi on NATO-jäsen, se loppuu. Näihin tunnelmiin.